regarding HX. Janitor, if you need to get through. What ends can this place have? We need to find Artie. Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house standing. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Mold's gotten in here too. All right. Said, cocking her gun. Thank you.
Ajoittain noin 10 metriä sekunnissa. Illalla tuuli heikkenee. Tuulta 5-12. Ajoittain noin 14 metriä sekunnissa. Myöhemmin iltapäivällä ja illalla. Selkämeren eteläosa 60 metriä sekunnissa. Yöllä tuuli vähintään 20. Hyvä näkyvyys. Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja Perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä sekunnissa. Hyvä näkyvyys. Sää rannikkoasemilla tänään kello 11. Kotka rankki 16 astetta. Tyyntä. Näkyvyys yli 20 kilometriä. Kalboda Grund 15. Selkeää yli 20. Helsinki Katajouoto 18. Eteläkaakko 4. Yli 20. Russarö 18. Tyyntä. Yeah.
kuuntelin sen syövereissä, vietti elämän. Alla synkän valtameren varjois vaeltaa, etsii tietä valon luokse armaan ainiaan. Yksin sankar yön syvemmälle matkaa pois, se taakka hänen harteillaan kuin lupaus aina ois. Täs pelissä tän arri lyödään maan aina vaan, vaan hetki kuulos lepoo suodaan jo takas kutsutaan. There's something up ahead. Do you see it? Hei, Köhön! Poro Finn. Holidays, holy. Ati? Did you miss me? Did you have peace in your sock? Yes. No. Bark, don't make a wound. You did good. Take my cassette player. You can borrow it. The song is a present from my friends to you. It will get you through the maze so you can do your job. Did that really just happen? Of course it did. He gave me his cassette player. It'll get me through the